suomalainen. Hän kerää kassin juotavaa, on ilta tummuvainen ja lepohetki suotavaa. Kun arjet poltti proppuaan, nyt viettää viikon loppuaan. Mut kiire ohjen nuorana, hän vetää kurkku suorana. Näin juhlii suomalainen ja pulloa nyt suutelee. On fiiling satumainen, hän riemukkaasti huutelee. Ei kaida vahvaa juomaakaan ja ennen kuin hän huomaakaan, on viikonlopun tarkoitus vain ollut tajun karkoitus. Näin juhlii suomalainen ja toiminta on ripeää. Kun kohta mies tai nainen jo jaloiltansa lipeää. Mut vieläkään et juopuneen, nää pullostansa luopuneen. Hän ilman mitään estettä saa letkusta nyt nestettä.